miltä tuntuu olla kilpailussa ja voittaakin se vielä sitten? Aika mahtavalta. Tuutko ensi vuonna uudestaan? Tietenkin. Entä Satu Tuomisto, millä kriteereillä Mari voitti tämän kilpailun? No mun mielestä semmoinen erittäin iloinen ja positiivinen ja pirteä olemus. Ja hänellä oli sellainen, että heti kun hän tuli kehään, niin hän saman tien aloitti sen koiran esittämisen ja semmoisen niin kuin kilpailemisen, niin siihen mä kiinnitin heti huomiota. Ja mun mielestä he olivat oikein semmoinen sopusuhtainen hyvä pari ja hienosti meni, vaikka ensimmäistä kertaa kuulemaan kisassa mukana ja voitto tuli, niin kai se koiran nimi Tähti sitten, Star, niin vähän ennakoi sitten tätä voittoa, että Tähti on syttynyt myös tänne messukeskukseen. Nimi on Enne. Oliko tuomarointi vaikeaa tässä kilpailussa? Oli, mä tuossa alussa jos sanoin, että ai kauhean sentään, että entäs jos mä alan itkeen itse, koska mun mielestä mikään ei ole niin hellyttävää, kun katsoo lapsia, jotka ihan tosissaan menee tätä kehää ympäri ihan niinku, se kuitenkin, täällähän on niin kolmen vanhasta aina tuonne kymmeneen vanhaan saakka näitä kilpailijoita, niin voi, se on siis niin hellyyttävää. Ja mä sanoin tuossa alussa, että kaikki jatkoon, että mä en millään me olisi pystynyt karsimaan sieltä sitten tätä kymmenikköä, mutta kilpailu on kilpailu ja jonkun se on pakko tehdä. Mm. Kiitos paljon teille ja tosi paljon onnea sulle vielä, Maria. Toivottavasti me nähdään sut sit joskus Junior Hander-kilpailussa ihan oikean koiran kanssa, koska sä oot niin hyvä, että varmasti pääset jatkoon sielläkin.